Mulla on äärettömän helppo yhdistää tämä urheileminen ja tämä työ. Ja itse asiassa mä en haluaisi edes ainoastaan vaan urheilla, vaan musta on kiva, kun mä pääsen tekemään tänne työmaalle ihan jotain muutakin. Iltavuoro täällä työmaalla alkaa 1:00, mutta mä voin tulla 2 tai 3, jolloin mä menen 10 harjoittelemaan. Kun tulee uusia tuotteita, niin esille laittoja, pitää näitä vanhoja pöyhiä ja letata siistimmäksi ja henkaroittamista ja sitten yksi tärkeä on se asiakkaiden palveleminen täällä. Jos katsotaan maita, niin menestystähän on tullut, Kiina. Et siellä on sitten maailmankapin finaalissa ja Azerbaidžanissa on tullut menestystä, että siellä Kapala ja sitten Baku nyt ja sitten Euroopan Gamesissa oli Baku. Et aina joku sitten välillä ajatteleekin, että onkohan tämä nyt kun menee sinne, että tämä nyt taas tulee loistava suoritus, mutta itse asiassa sillä ei kyllä ole mitään tekemistä sen kanssa, mutta on vaan sattunut sitten näitä hyviä kisapaikkojakin. Vaikka ne on tullut se olympiakultakin, niin sen jälkeenkin on vuosittain tullut menestystä ja se on se yksi, mikä ruokkii. Ja toisaalta se, että sulla on niinku halu myös saada vielä. Silloin se on se helppous se tekeminen. Siihen ei tarvitse niinku keskittyä. Tänä vuonnakin tämä kausi, niin sitten kun se meni, niin se tuntui vaan, että sä huudat kiekon, että hei ja puff, se on niinku rikki. Sä tavallaan näet jo siinä vaiheessa, niin kun sä oot vetänyt liipasimesta, että tämä on niinku täydellinen laukaus. Mutta se vaan, että kaikki palapelin palat täytyy loksahtaa, että se kulma palakaan, niin ei voi jäädä sinne yhtään irvistämään. Että muuten ei tule tulosta. Tytärhän kyllä kuuntelee, mitä sille sanoo, mutta poika on semmonen, että älä mä tiedän itsekin. Mustikoita ei hirveästi ollut, mutta sitten pohjoisista mä keräsin kuule lakkoja ja siellä oli kans mustikoita ja sitten punaiset marjat mä yritin syöttää räkäteille. Tänä vuonna niitä ei tullut räkättejä. 4 maailmankappia kierretään, EM:t ja MM:t ja sitten ne on ne isoimmat sitten. Sitten on GP-kisoja. Kaikki suuri on. Tärkeinhän niissä on MM-kisat.